Sketsihahmokilpailun semifinaali jatkuu. Nyt on aika suunnata suorinta mahdollista reittiä Lahtisen luolaan, jonne saapuu tänä iltana kuljetusalan ammattilainen ja sivutoiminen startup-yrittäjä Rekka Liisa. Mahtuu, mahtuu. Moro Niina. Se on kuule ollut taas kovaa ajoa. Aha, onko ollut paljon keikkaa? Eikä, kun otettiin kato jätkien kanssa vähän mittaa, että kenen vehkeestä irtoo eniten. Siis mitä? Niin, että kenen nuppi kiihtyy koviten. Anteeksi, mitä että? No otettiin poikien kanssa kisaa, että kenen rekan nupilla pääsee kovinta ajoon. No nyt ymmärrän. Okei, no kuka voitti? No mitä sä tollasia kyselet? Mä tietysti. Kato, se on helppoa. Heti kun lippu heilahtaa, niin sanot vaan lälläriin, että hei pojat, kattokaa, onko tuolla parkkiksella Erika Wikman? Ja saman tien kun päät kääntyy, niin paina kaasua niin loputtomasti. Siis fuskasitko sinä? No mitä fuskan, no, kun mulla on nää. Okei. No mutta ketäs täällä nyt sit on sulla mukana? Juu, kato. Saanko esitellä mun vänkärit? Välitalon Masa. Ylätalon Vesa. Alatalon Mikko ei päässyt, joten tossa on vielä Rane. Noniin. Päivää, päivää. Kovan näköistä porukkaa. Mitäs nämä pojat täällä? No, pojat on tässä nyt, ne toimii niinku miesmalleina ja oikeastaan ovat ihan niinku omia ittejä. Okei. Okay. No niin, ymmärrän. Tervetuloa koko porukka vaan Lahtisen luolaan. No mut mikäs laatutuote teillä nyt sitten on kehitteillä? Lahtinen, saanko esitellä? Jokaisen miesvaltaisella alalla työskentelevän naisen tuki ja turva. Rekka Liisan ensiapupakkaus! Tämähän kuulostaa jännittävältä. Mitäs siellä sitten on sisällä? No juu, kato. Ensimmäisenä meidän pakkauksesta löytyy tietty jesaria. Aivan, eli sille saa sitten teipattua paketit. Ei, vaan Välitalon Masan turvan. Kuules, mä oon ajanut rekkaa 40 vuotta. Loppuu se mansplainaus. Mm-hmm. Hyödyllistä, kyllä. Sitten toisekseen täällä on etälamautin. Eli kun tässä nyt vaikka veskun kädet alkaa pikkuhiljaa hakeutua kohti takakonttia, näin. Niin etälamauttimella. Ja kaveri on kanveesissa. Okei, kyseenalaista. Joo, ja sitten vielä kolmantena, munkkiansa. Eli tää viritetään munkkien väliin. Ymmärrän. Näin. Sä puhuit näistä munkeista. Joo. Ja sitten tieksää kahvitunnilla. Kun Rane alkaa lähestyä sun omaisuutta, se lähestyy, se hamuaa, se ja naps! Aikamoista, mutta kyllähän näillä nyt sitten pitäisi jo selvitä. No juu, kato, ja jos ei selviä, niin sitten klassinen Erika Wikman harhautus toimii aina ja muillakin herkuilla. Hei, kattokaa pojat! Tuolla on ABC buffa! Nerokasta. Mä lähden ilman muuta Rekka Liisa sijoittamaan tähän näin. Hei, hienoa. Hei, kato, näin me naiset pidetään yhtä. Joo. Ja hei, Lahtinen, kun mullakin oli tää, joo, niin pitihän sullekin saada oman. Eikä mä en kestä. Noi, tiiäksä, nyt me voidaan kuule kahdestaan ajaa Rekalla auringon laskuun niinku Telma ja Luise.